levy. Siis eilen illalla keikka on ilmeisesti innottanut ihmisiä kyselemään jopa rockilevyä multa ja englannin kielellä ilmeisesti. Vaikea sanoa, jos joku levyyhtiö innostuu, mielellään tekisin kyllä. Oonhan mä rockia laulanut aikaisemminkin levyllä aika paljon silloin nuorempana. Soitin rumpuja ja lauloin rockia, mutta nyt ollaan tehty tätä tangohommaa, mutta kyllä tämä rockipuolikin kiinnostaa. Ei voi valehdella, etteikö se olisi hauskaa. Viime yönä päälavalla, kun Bon Jovi Runawayn polkasin käyntiin siinä, niin kansa tuntui viihtyvä ja otti sen ihan omakseen. Hymytilaajalle voisi kertoa semmoisen, että tulkaa käymään esimerkiksi meidän uudessa kahvilassa Miehikkälässä Salpalinjan museolla. Vaimon kanssa pyöritetään uutta kahvilaa ja lounasravintolaa siellä, että kannattaa tulla tutustumaan myöskin samalla hieman Suomen sotahistoriaa sinne vain. Tämä päivä on ollut todella merkittävä. Tämä on suuria asioita minun elämän päiväkirjaan ja se näyttää tänään todella kauniilta. Tango on tuonut ja vienyt elämässäni tosi paljon ja tää on ehdottomasti niitä, mitkä toi niitä tilanteita ja fiilis on aivan uskomaton, että voittajafiilis. No mitkä on fiilikset tangomarkkinoilla? No tietenkin tangomarkkinoilla on aina loistavat fiilikset. Siis ihmiset on iloisia ja mikä parasta, niin saatiin aivan huippusää tänne. Hienoa. Kyllä. No miltä laulajat vaikutti? No eilen olin katsomassa kuningatar-finaalia ja laulajathan vaikutti aivan valtavan loistavilta ja loistokkailta ja he oli kyllä niin kuin täysillä mukana tuossa kisassa. Sehän se on tärkeintä. Okei. Mikä tangomarkkinoissa jaksaa kiinnostaa vuodesta toiseen? No kyllähän se varmaan on niin, että tämän työn myötä on niin kuin, miten se sanoo, tästä on tullut osa elämää tästä tangosta ja näitä tangomarkkinoita odottaa joka kesä ja se pieni kihelmöinti alkaa jo silloin heinäkuun alussa. Että mulle tulee 10 vuotta tänä vuonna täyteen ja nyt huovisesta alkaen alan viettämään 10-vuotis taiteilijajuhlavuotta ja sekin on semmoinen suuri askel tänä vuonna. Onneksi olkoon jo. Kiitos. No miten kesää vietät muuten? No työn merkeissä. Lavoja ollaan kierrelty ja itse asiassa paljon tiuhempaa tahtia kuin viime kesänä, että töitä on hyvin ja siitä olen erittäin kiitollinen. Mikä on parasta tässä viime aikoina, mitä sulle on tapahtunut? Paljon on hyviä asioita tapahtunut niin yksityiselämässä kuin työn saralla. Ja parasta mitä on tapahtunut, mulla on tällä hetkellä aivan upea, ihana bändi ja me saan tehdä töitä loistavia musikoiden kanssa ja se on semmoinen tässä työn saralla, mikä on niin kuin iso asia mulle ja sitten jotenkin tuntuu, että faneja on tullut yhtäkkiä paljon lisää ja sekin lämmittää mieltä. Mitä haluat sanoa hymyn lukijoille? Kaikille hymylukijoille oikein ihanaa aurinkoista, mahtavaa kesää ja lukekaa hymyä. Kiitos.